Hyvät katsojat, olette juuri todistamassa tätä fantastista luonnonilmiötä. Olemme Malediiveillä täällä keskellä Intian valtamerta, jossa hiekkasärkän aallot kohtaavat. Atollin sisäaallot tulevat kohti atollin ulkoaaltoja ja tässä hiekkasärkällä he kohtaavat toisensa aggressiivisesti luoden kauniin luonnon ilmiön. Malediivit ovat ihana, fantastinen lomakohde. Aurinkoa, lämpöä riittää. Täällä voit syödä ja juoda ja nukkua niin paljon kuin haluat.